Arvoisa Turun seudun Suomi Israel-yhdistyksen puheenjohtaja Olli Palo, hyvät paikalliset järjestöjohtajat, excellencies, arvoisa kansanedustaja, kunnioitetut taiteilijat, hyvät naiset ja herrat, hyvät Israelin ystävät. Juutalaisvaltion syntyminen iarkuun viidentenä päivänä vuonna 5708 tai paremminkin 14. toukokuuta 1948 ei tapahtunut hetken mielijohteesta, vaan se oli lähes 100 vuotta kestäneen poliittisen prosessin lopputulema, jonka ratkaisevat hetket käytiin Washingtonissa presidentti Trumanin hallinnossa noin 3 vuoden aikana ennen Tel Avivissa Dizengoffin talolla annettua itsenäisyysjulistusta. Valtiolliseen itsenäisyyteen tähtävä prosessi alkoi samanaikaisesti Yhdysvalloissa ja Euroopassa, missä se tapahtui pääasiallisesti Isossa-Britanniassa jo 1860-luvulla, kun vaikutusvaltaiset sekä juutalaiset että kristityt miehet alkoivat toisistaan tietämättä kokea, että nyt on oikea aika ryhtyä valmistelemaan juutalaisen kansan paluuta luvattuun maahan, ja he ryhtyivät puhumaan, kirjoittamaan ja toimimaan tuota päämäärää kohden. Yksi näistä varhaisista puhujista oli Charles Spurgeon, saarnaajien ruhtinaaksikin kutsuttu vaikutusvaltainen lontoolainen baptistipastori, joka Metropolitan Tabernacle-kirkossa Lontoossa kesäkuussa 1864 pitämässään saarnassa esitti aikalaisistaan ja edeltäjistään poiketen vallankumouksellisen tulkinnan Hesekielin 37. luvusta, jossa kerrotaan kuolleiden luiden heräämisestä ja pääsystä Israelin maahan. Hän sanoi seuraavaa. Näitä jakeita on käytetty uskovien lohduttamiseen synkkinä ja pilvisinä päivinä, mutta huomaathan, tämä ei ole ensimmäinen eikä oikea tulkinta tästä tekstistä. Ensinnäkin tulemme näkemään juutalaisten poliittisen henkiin heräämisen. Israel on nyt pyyhitty pois kansakuntien kartalta. Hänen poikansa ovat hajallaan joka puolella. Hänen tyttärensä itkevät maailman kaikkien jokien varsilla. Hänen siunattu laulunsa on lakannut. Jerusalemissa ei ole kuningasta. Hänen heimojensa joukosta ei nouse päämiehiä, mutta hänet asetetaan ennalleen. Hänet herätetään henkiin aivan kuin kuolleista. Kun hänen omat poikansa ovat luopuneet kaikesta toivosta, silloin Jumala ilmestyy hänelle. Hänet tervehdytetään, hänen hajallaan olevat luunsa kootaan yhteen. Tulemme näkemään alkuperäisen hallinnon, joka on poliittisessa muodossa. Näin siis pastori Spurgeon 84 vuotta ennen Israelin itsenäistymistä. Siinä missä kristityt poliitikot, kuten Arthur Balfour, David Lloyd George ja Winston Churchill Isossa-Britanniassa, ja presidentit Woodrow Wilson ja Harry Truman Yhdysvalloissa loivat poliittiset ja juridiset kehykset juutalaisvaltiolle, juutalaiset vaikuttajat, kuten Theodor Herzl, Chaim Weizmann ja David Ben-Gurion, loivat vision ja sisällön tulevalle valtiolle. Hyvät ystävät, Israel on 70-vuotisen historiansa aikana osoittanut kuuluvansa ei ainoastaan kansakuntien joukkoon, vaan maailman kehittyneimpien, vauraimpien ja onnellisimpien kansojen joukkoon. Ainoana Lähi-idän demokratiana se tarjoaa meille tänä päivänä huikeat tieteen ja teknologian saavutukset, jotka ovat parasta, mitä tämä universumi meille voi tarjota. Tänään on aika juhlia tätä maailmanhistorian yhtä merkittävintä tapahtumaa, ikiaikaisten lupausten täyttymistä Israelin valtion synnyssä 70 vuotta sitten. Omasta ja Suomi-Israel-yhdistysten liiton puolesta toivotan Israelin valtiolle, maalle ja kansalle onnea ja menestystä ja kaikki valtion siunausta ja varjelusta. Ja teille, arvoisat juhlavieraat, ikimuistoista iltaa. Tervetuloa.
Hyvät ystävät, shalom. Dear friends. Hyvää iltaa, erev tov. Tervetuloa, bruchim abaim. It's great being here tonight among so many friends. On mahtavaa olla täällä näin monien ystävien joukossa. We are celebrating tonight 70 years of Israel's independence. Vietämme tänä iltana Israelin 70. itsenäisyyspäivän juhlaa. And 70 is a very significant number. 70 on hyvin merkityksellinen numero. It's 10 times 7. Se on 10 kertaa 7. And 7 has a very significant place in Bible. Ja 7:llä on hyvin suuri merkitys Raamatussa. We are this evening between two very important events. Me olemme tänä iltana kahden hyvin tärkeän tapahtuman välissä. We just celebrated last week the feast of Passover. Viime viikolla vietimme pääsiäistä. And in 2 days we are going to commemorate Yom HaShoah, the day of the Holocaust in Israel. Ja kahden päivän päästä tulemme muistelemaan Shoah-päivää, joka on holokaustin uhrien muistoksi. Two important events in the life of the Jewish people. Kaksi tärkeää tapahtumaa juutalaisen kansan keskellä. One is symbolizing the creation of the Jewish people. Ensimmäinen kuvaa juutalaisen kansan syntyä ja muodostumista. The story of the Exodus. Exoduksen tarina. And the other one, the most horrible tragedy in human history, the tragedy of the Jewish people, the tragedy of the Holocaust. Ja tämä toinen, joka on ihmiskunnan historian järkyttävin, kauhein tarina, juutalaisten tuho holokaustissa. And out of the ashes, tuhkista, was the state of Israel established and created and declared in 1948. Tuhkista synnytettiin ja nousi Israelin valtio, kun se synnytettiin 1948. It was created as the homeland for the Jewish people who returns back to his ancestral homeland. Se luotiin kotimaaksi niille juutalaisille, jotka palasivat muinaiseen kotimaahansa. According to the vision of Theodor Herzl, the founder of the Zionist movement. Sen mukaan, mitä Theodor Herzl, joka oli sionisti liikkeen perustaja, oli visioinut. After a difficult war of independence in 1948, Israel was able to declare its independence on May 14, 1948. Hyvin vaikean itsenäisyyssodan jälkeen vuonna 1948 Israel kykeni julistautumaan itsenäiseksi toukokuussa 1948. When I speak in Finland about the history of Israel, it's easier for me as an Israeli diplomat. Kun puhun Suomessa Israelin historiasta, se on minulle israelilaisena diplomaattina hyvin helppoa. Because we have so many points of togetherness, of resemblance. Meillä on niin paljon samankaltaisuutta tässä meidän välillämme. And I don't speak just about the two beautiful colors of our flags. Enkä puhu pelkästään noiden kauniiden lippujen väreistä. But I speak about the history of two small countries. Mä puhun kahden pienen maan historiasta. Who live in a very tough neighborhood. Jotka asustivat hyvin rankassa ympäristössä, tai heillä oli rankkoja naapureita. Trying to keep its identity, its freedom, its security. Jotka pyrkivät säilyttämään identiteettinsä, vapautensa ja turvallisuutensa. With very little resources. Hyvin pienillä resursseilla. I don't have to tell you about your history. Minun ei tarvitse kertoa teille teidän historiastanne. But before coming here, mutta ennen kuin tulin tänne, I learned something very interesting which I didn't know before. Opin jotakin mielenkiintoista, mistä en tiennyt aikaisemmin. Is that the Molotov cocktail was invented here in this country. Että Molotovin cocktail keksittiin tässä maassa. So it shows you what innovation is. And this is innovation as well. Ja tämä kertoo meille, mitä innovaatio on, ja se todella oli innovaatio. And when you don't have another choice, when you fight for your life, you will be the most innovative person and the most innovative country. Ja silloin, kun sinulla ei ole vaihtoehtoja ja taistelet hengissä pysymisen säilymiseksi, niin silloin sinä ryhdyt innovoimaan. Unfortunately, in Israel, we are still fighting and we still are trying to keep our security.
Valitettavasti Israelissa me edelleen taistelemme ja pyrimme säilyttämään turvallisuutemme. And the worst issue is that we still have to fight for our legitimacy. Ja surullisinta on se, että meidän täytyy taistella olemassaolomme oikeutuksesta. And since Israel was created in 48, we had several wars which was forced upon us. Sen jälkeen kun Israel itsenäistyi vuonna 48, meillä on ollut useita sotia, mihin meidät on pakotettu. But we won all of them. Mutta olemme voittaneet ne kaikki. And part of it is because of help. Ja osittain siitä syystä, että olemme saaneet apua. Of many friends around the world. Monilta ystäviltä ympäri maailmaa. And many, many friends in this country. Ja monilta ystäviltä tästä maasta. I remember growing up in Israel as a child. Muistan, kun kasvoin lapsena Israelissa. During the 60s and the 70s. 60- ja 70-luvulla. The amount of Finnish volunteers who came to be in the different kibbutzim and to help the young state of Israel. Muistan, kuinka paljon Suomesta tuli vapaaehtoisia kibbutseille auttamaan Israelia tuohon aikaan. If we look at the world around these days, kun katsomme maailmaa ympärillämme, there are lots of problems and lots of difficulties. Näemme paljon ongelmia ja vaikeuksia. All over the world. Joka puolella. In the Middle East. Pardon. In the Middle East. Lähi-idästä. And in Israel as well. Myös Israelissa. Needless to speak about what happened in the last few days in Syria. Tarpeetonta ehkä puhua, mitä tapahtui viime päivinä Syyriassa. And what happened last week on our border with Gaza. Mitä tapahtui viime viikolla rajoillamme Gaasassa. And if I look as an Israeli at the history of the Jewish people. Kun israelilaisena katselen juutalaisen kansan historiaa. We always had enemies. Meillä on aina ollut vihollisia. And I'm sure that we'll continue to have in the future. Ja olen melko varma, että niin tulee jatkumaan. But we are a very strong nation and a very strong people. Me olemme hyvin vahva kansakunta ja kansa. People with the history of 5,000 years. 5,000 vuoden historialla. And if we look at our enemies from 5,000 years ago. Ja kun katselemme vihollisiamme 5,000 vuoden taakse. The Canaanites, the Jebusites, the Moabites, the Assyrians, the Babylonians. Where are they today? Jebusitit, babylonialaiset ja niin poispäin. Missä he ovat nyt? They are gone. He ovat kadonneet. But we as a Jewish people, we are here. We are still here. Mutta me juutalaisena kansana olemme yhä täällä. The creation of Israel, of modern Israel, modernin Israelin syntyminen is a dream coming through. On unelma, joka täyttyi. And we will try to thrive and grow as much as we can. Me pyrimme työskentelemään ja kasvamaan niin paljon kuin me kykenemme. And we hope and continue to hope for a better future. Ja me toivomme ja jatkamme toivomista, että meillä olisi parempi tulevaisuus. And let's not forget that the name of the Israeli national anthem is Hatikva, the hope. Älkäämme unohtako Israelin kansallislaulun nimeä Hatikva, eli toivo. We have, as I said at the beginning, very challenging neighbors. Meillä on, kuten aiemmin sanoin, hyvin haastavia naapureita. With some of them we were able to achieve peace. Joidenkin kanssa olemme kyenneet saavuttamaan rauhan. With some of them we are continuing and we are not losing hope. Joidenkin kanssa edelleen yritämme ja jatkamme, emme ole menettäneet toivoamme. And we are not afraid. Emme pelkää. Because we know from our history. Koska tiedämme omasta historiastamme. That at the end of the day we will win. Että lopulta me tulemme voittamaan. We will continue with all the difficulties that we face. Me jatkamme huolimatta kaikista niistä vaikeuksista, joita kohtaamme. We'll continue to achieve more prize Nobels. Me tulemme saavuttamaan enemmän Nobel-palkintoja. Just to let you know, in the last 70 years, Israelis won 12 prize Nobels. Nobel prizes. In the last 70 years, 12 Nobel prizes for Israelis. 70 or 17? 70. Since 7-0, yes. 70 vuoden aikana olemme saavuttaneet 12 Nobel-palkintoa. We'll continue to lead in the field of innovation.
Me jatkamme johtajuuttamme innovaation alueella. We'll continue to lead in the field of agriculture. Myös maanviljelyksen alalla jatkamme innovointia. Which Israel is known as to be the greatest producer and exporter of citrus. And you get them here in Finland as well, Jaffa. Ja Israel on maailman suurin sitrushedelmien viejä. We'll continue to be the leading power in milk production. Olemme johtava maailmanvalta maidon tuotannossa. Just for your knowledge, an Israeli cow gives 11,651 liters per cow per year, you know? Et ihan vaan tiedoksi. 11,651 liters per cow. Israelilainen lehmä tuottaa keskimäärin 11,600 litraa. Where the European cow gives just 8,000. Kun normaali eurooppalainen lehmä antaa vain 8,000 litraa. We are one of the leading countries in water treatment. Me olemme veden käsittelyn johtavia maita. Life expectancy in Israel is one of the biggest in the world. Eliniän odotus Israelissa on yksi maailman pisimpiä. We are the fourth country in education. Of course, Finland is the first. Olemme neljäs maa opiskelun ja opetuksen suhteen. Toki Suomi on ensimmäinen. We are number 11 in being a happy country. Finland is the first. Me olemme 11 onnellisin maa maailmassa. Suomi on siinä ensimmäisen. We are the first one in medical patents, you know, in the field of medicine. Me olemme numero yksi lääketieteen patenteissa maailmassa. We are the first in the world in planting trees. Me olemme numero yksi maailmassa, mitä tulee puiden istuttamiseen. And our answer to all those who prevent us. Se meidän vastauksemme niille, jotka yrittävät estää meitä. From singing our national anthem. Laulamasta meidän kansallislauluamme. During international sport tournaments. Kansainvälisessä urheilukilpailuissa. As happened to our sports people in UAE last year. Kuten tapahtui meidän urheilijoillemme viime vuonna. Our answer is to get the first medal, the gold medal. Meidän vastauksemme on voittaa kultamitali. I'm standing here tonight in front of you. Seison tänään teidän edessänne. And I'm very excited. Olen hyvin innostunut. Especially due to the fact that I'm a son of two Holocaust survivors. Erityisesti sen tähden, että olen kahden holokaustista selviytyjän poika. Who came to Israel from Europe? Jotka tulivat Israelin Euroopasta. Almost by themselves after they lost almost their entire families. Lähes yksinään, koska heidän perheensä lähes kokonaan tuhoutui holokaustissa. And I'm a Sabra, a first generation born Israeli, born in Tel Aviv. Olen Sabra, eli ensimmäistä sukupolvea, jotka ovat syntyneet Israelissa, Tel Avivissa. And tonight, just here with you, with so many friends. Ja tänään näin monen ystävän kanssa. I'm very proud to be an Israeli. Thank olen you very hyvin much. Ylpeä saadessani olla Israelilla. Thank you and God bless you all. Kiitos teille ja Jumalan siunausta.